Terve. Joo. No taas seuraava pizzeria. Eli Galaxy Kebab Pizzeria. Tarkistetaan sinne ensin, että tuliko kaikki. Ainakin hyvältä näin, että se kaikki tulee. Eli tilasin siis taas jälleen kerran kebabia riisillä, mutta siksi valikoin Galaxyn, koska se ottaa karkkia myöskin. Niin no, kaikki näyttäisi olevan. Tilasin pari jaffaa kyytipojaksi. Ja on tää, että pakattu näin. Kyllä, siis juuri sitä mitä voi odottaa. Tilaus tuli perille tosi nopeasti. Siis tilaushetkestä. Siis yllätys. Siinä meni se pyöreä tunti. Joo. Otin sitten ekstra höysteeksi aurejuustoa. Ja sitä se tuntuu myös olevan. Eli ei pettymyksiä. No, siis hyvät soosit. Ja noin poispäin. Todella hyvä. Eli mutta siis ei läheskään täydellistä, mutta siis hyvää. 4/5 kamaa. Palvelusta sanotaan näin, kaveri, joka tuossa ovella kävi, niin erittäin hyvin ymmärsi suomea, puhuu hyvin suomea. Ei ollut aksenttia ollenkaan. Palvelu ihan 5/5. Toimitusaika on just niin nopea kuin vaan voi. Nopeus, no okei, se nyt on se perustunti. Nopeampikin voisi olla, mutta anyways. Sohkaa kuitenkin hyvää, niin kokonaisarvoisenaksi 4,5/5. Koska, okei, tämä sohka voisi olla aavistuksen parempaa. Anyways, joo. Kiitos kun katsoitte ja se on morjens.